Ja nyt Lady Gaga. Fani 14. Piirtää hienon aukon. Kanssaan! Hullu koira 545, älkää kuitenkaan, että mulla on tällainen ääni, mutta mulla olisi vielä jutimpi ääni, jos mä puhuisin oikeeta ääntä! Ai! Hei! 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 Hyvä. Koko maailman. Mitä? Chocolate. Mitä teillä on iltana? Älä pidä tällaisia kysymyksiä. Mulla on nälkä. Mutta lihapulla. Ai oi. Hei. Nyt Tehdään tehdään lullukoira 545. Tee näin. Pääsi kutittaa huolia. Tälle. Simpsonit pitää muistaa. Kato paljon kelloja on. Paljon se on? Ai niin, minä luulin, että tänään salkkari. Me eihän ne voi olla näin kauan. Paitsi että Friendit alkaa. Friend. Hoi, Friendit! Mutta ei ne ole vielä alkanut. Ei niin, mutta kohta ne on katosalta. Ja katso nekin. Paitsi että meidän pitää välissä ehti syödä. Älä syödä nopeasti! Paitsi tänään saattaa olla kova onnenpyynti, niin on se nyt On. Hei, älä nyt videossa tuolla se. No sori, kun piti vaan muistuttaa. Äläkä. Ja varoitus teille. Varoitus Leirika kauan. Ja varoitus teille meidän luokkalaisillemme. Ei kuole näin. Ei kuole, kun siis ei koske meidän luokan naispuolisia henkilöitä. Jotka eivät Tyttöpuolisia. No ei ne ole. Tyttöpuolisia, mikä sana? Ei siis, ei koske heitä, vaan niitä toisen sukupuolen edustajia. Eli ei meitä. Eli poikia! Joten lopettakaa tämän katselu heti, kun kuulette tämän kommentin. Olisi pitänyt sanoa tämän jo alussa. Ai niin, voi Ja hei, minä, niin kuin Lady Gaga Fani 14, teen nyt tämän taustan. Rasti. Hiljaa sinä siinä. Hiljaa. Tarvitsen kohta Jeesusta. Batman! Tin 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 tin. Hei! Me unohdettiin, että video on käynnissä. Mä olasin. Anteeksi. Paitsi että nyt Tää hullukorra nyt tekee näitä taustoja tässä. Niin, minä tuolla piirtelen ja piirrän pilven. Tässä näkyy. Mutaation. Mutantti. Mutaation. Mutantti. Mutaation. Mutantti. Mutaation. Mutantti. No mutantti. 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 Mutaatio. Mutantti. Mutaatio. Mutantti. Mutantti. Hei, mikä tuo on? Tuo En tiedä, se on M. Ei oo. M. Hei hei! Hei hei! No. Hei! Nom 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 nom